7.5.2014 kaivettiin manttu tohon ja siitä tämä on sitten lähtenyt pyörimään sillä lailla, että tämä ei ole päivääkään ollut auki tämä galleria, mutta täällä on käynyt erilaisten porukoiden kautta no, lähes 1000 ihmistä tämän vähän runsaan vuoden aikana, 1,5 vuoden aikana. Ja ihmiset on ollut tyytyväisiä, tauluja on lähtenyt ja tauluja on tullut ja kauppiaskin on ollut tyytyväinen. Mä tietenkin, joka olen tehnyt tätä 50 vuotta eläkseni ja elänytkin sillä ihan hyvin, niin sehän tuntuu ihan hienolta, että ihmiset tykkää ja ovat tyytyväisiä.